Andreassenin Tuula, laji 3. Lisää se. Vähän tärää käden vielä. Jumalautsi. Se on hyppyn arvo. Sitten tuut siihen johonkin boksiin vielä sit siihen. Siihen, että se näkyy kun sä hypii. Mun pitää lähteä vahdivaiheessa. Älä osuu. Ja hengitä koko ajan. Et yhtä boksia hyppät sillä, että sä hyppät sen. Ja lainen heti raappäin. Pysähdyt joka kerta. Se ei tee paljon siinä aikaa missään. Mikko, laskeeks sä? Mikko. Joo. Kyllä joka kerta pysähdyt sen boksin päälle. Et lähde siellä. Ei mitään. Sitten tuolla siinä jossain boksin takan, tai boksi ja tangon välissä ne hypy. Näkyy. Tuu hyppi siihen boksin ja tangon väliin sit suurin piirtein. Siihen johon. Siis niinku tälläin naama tämpäin, mut siinä. Siin just. Siin just. Kun se oli ihan kaukana, jos se siellä oli. Nyt on se vielä. Nähdään illalla. Yes. Siin. Jossain. Noniin. Oleks valmis? Et oo. Yes. Mä tiedän. 10 sekuntia. Hyvä tahti on 6. Nyt tulee vasta minuutti täyteen. 21. Pojat 2 minuuttia nyt. 22. Loppuun vaikka se. 23. 24. 25. 26. 27. 28. Nyt kun on heilautus, niin sitten pitää ottaa se lautaan mukaan, että menee voimin. Hyvä! Nyt on hyvä! Pidä tahti! 4. 5. Hyvä! Nyt tehdään kunnon henkeä samanlaista. Heti se rytmi päälle. Saatte valtavasti. Hyvä! Nyt on hyvä rytmi. 7. Hyvä! 1 vielä. 10. 2 minuuttia meni vasta. Ei oo kiire. Suorista rauhassa. Noin. Ylet henkeä sen ylhäällä. 4. 5. 6. 7. Minkä loppuu koko ajan? 9. 10. Ei oo kiire vielä. 11. Sä oot hyvässä tahdissa. 12. 13. Ota. 14. 15. Hyvät näyttää. Hyvät näyttää. 17. 18. 19. 20. Noa. 20. Kunnon henkeä vedetään. Ylhäällä noin. Hyvä. Hyvä tahti on.
Nyt on mennyt 3 minuuttia. Tosi hyvä vauhti on nyt. Nyt keskitytte leukkoihin. Keskitytte, että saatte vartaloon siitä. Muistat ottaa kunnon kikisi. Helppo oli. Helppo. Hyvä. Kunnon henke. Nyt on todellisuus. Kannattaa. Kunnon kikki. Helppo oli. Kunnon vartalo. Hyvä, 2 ja kunnon hengen kanssa. Ei oo kiire. Aika on kuittavainen. Kunnon henkeä, kunnon kikki. 2 menee. Kunnon vartalo. Kunnolla. Hyvä. Hyvä Kaarisola. Nyt kunnon henkeä. 4.20 mennyt. Tästä tulee sit aikaa, että anna mennä. Tulee paljon parempi kuin viimeksi. Nyt mennään leuvat samanlaisesti. Nyt kunnon kikki. Muista totta se vartalo sinne. Hyvä! Hyvä ryppipää! Hyvin menee! Kunnolla kikki! Hyvä! Vedät henkeä taas. Kunnon henkeä. Hyvä aika tulee. Hyvä kunnolla! 6. Ottaa kunnolla. Hyvä! Vedä! Hyvä! 2 ja kunnon henkeä. Rikekko tärkeä. Miten sä ryppipää? Hyvä! Isolla 7. Hyvä Kaari, nosta ylöspäin. 2. Ja aina saatti. 3. 4. Hengitä. 5. Tää on hyvä taas. Sitten aika loppuu ja tosi hyvin. Leivot on sujunut tänään. 8. 9. 10. Tässä aika näkyy. 11. Mene vähän taaksepäin. 12. Kiinni vaan! 14. Kunnon rettelöivä veto. 15. 16. 17. Ja hyvä! 18. 19. Kuinka suorista sai? 20. Kyppi enää. Tää on viimeiset liveteit. Hyvä Taanilo. 23. 24. 25. 5 enää. 26. Kiinni vaan. Ei oo monta enää. 27. Hyvä! Nyt just noin. 29. Kyppiä. Hyvä! Tässä on reilut aikaa. Nyt ne tappu. Nyt neuvotte ja sujuu. Sitten on 7.20 mennyt. Ei oo mitään kiinni. Kunnolla! Hyvä! Toinen perä! Hyvä! Nyt aika on mennyt kiinni. Joo, ei piti kauheasti ei saa jättää. Kunnolla se katsotaan mukaan. Just! Tule helposti ja vartaloon. Just noin. Se on kevyttä kun saatte vartaloon. Muista! Muu kunnolla! Hyvä! Hyvä Sastio! Henkeitä kiinni. Kunnolla vartaloon. Perä! Kunnolla! Hyvä! Hyvä! Helppo oli vielä. Kiinni, kiinni!
se vielä muuten?